vision. No niin, mä katsotaan tää Paul. Tää on toinen kerta, kun mä kuottajan tätä videoa. Mä menisin kuolaanka, kiitos, mulla oli yksinön. Tuu tänne. Jos ei. Tuu tänne. Jos ei. Tuu tänne. Älä please. Tuu tänne. Älä please. Tuu tänne. Älä please. Tuu tänne. Niin, tällä, niin äsken me yritin kuva tätä videoa, mutta Ankka meni kaikki kokoisen chunkki tota ja tää se on niinku kyössässä kaikkee. Ei päästy pois ja jotain meni kaikkee pilalle. Sähän et tapa mun. Kyllä niin just. Kyllä jaksaa. Mä vaan huijasin. Tuttä, joo. Mä syön nube jotain, niin tuoda hät. Sulla enää toista mahdollisuutta. Joo joo, sanoiko se jo, että siitä on niinku 2 kuukautta, kun me kuvattiin viimeksi. Joo, me kuvattiin tätä viimeksi just äsken, mutta jos sitä ei lasketa, niin me kuvattiin tätä lain tosi kauan sitten. Niin, tuota. Mm-hmm. On kauan siitä, kun me kuvattiin viimeksi. Ja tota, mitä me tässä jaksossa ja tulevaisuudessa mä aattelin alkaa tekee, niin mulla on tämmönen listan, mitä mä aattelin alkaa tekee. Ja tuota, niin, mä aattelin tekee semmosen plantterin, että vois tehdä tota automaattisen farmaushomman. Mutta mä tarvisin aika hitostakin muita kamoja. Ja mä en oikeastaan jaksa nyt saakaan kertoa niitä tässä, koska niitä on aika monta, mutta toivottavasti kuitenkin uskoa, että niitä on monta. Ja sitten mä tuun peleille DNAn kanssa, koska suppaajien pyynnöstä, ja sitten mä yritän saada tätä helvetin shippia toimimaan. Mä tiedän nyt, mikä siinä oli ongelmana. Niin. Joo, me Ankan kanssa yhdessä huomattiin se. Mä vedän lisää balluuneja. Tää on kyllä vähän ympätä roja, mutta et semmoset niinku, tiiätsä, isot purje tuohon, tiiätsä, niinku, jossa oikeassa meijos voi olla ja vastaan semmoset sois. Miten tota, miten baluneja tehdään yleensäkin? No ne tehdään tekemällä. Okei, okay, woolia ja stingia, no ei niin paha oo silleen. No mä oon helppo tehdä. Sama hauska, että kaikki noi on niinku valkoisesti villas noi balloonit. No, mulle ihan sama minkä värisellä. Okei, no mulla on tää vähän villaa sulla. Okay. Haluat ottaa vastaan. Mulla ei oo näitä, mulla on stingiä ollenkaan, niin mä en voi tehdä sun niitä valmiiksi. Mutta mulla on kuitenkin villaa. Niin, otetaan sun talossa. Mä oon tällä aivalla. Okei, no heitä tohon maahan nää. Miten tän nyt saaks? No tossa sun vieressä sitten. Miten mä tän tein? Niin, katso Tuomas, tehkää niin mun oikeemme on kasvanut aikuiseksi. Mun pitäis yrittää löytää jotain raakaa lihaa, niin mä saisin sen mun kaveriksi. Niin sit mä voisin lentää sillä. Se voi tehdä hirveen eeppinen seikkailu vetki, että sä näet sun oman lohikäimellä ennen mun oman lohikäimellä. Joo. Ja sit siitä ehkä tulee siistiä. Niin ehkä. Ei se koskaan tiedä, onko se siistiä vai ei. Mutta nyt jos te löydät sitä kuopitonta sunkkia, mistä. Älä mene sinne suuntaan, missä olet minun viimeksi. Mm. Voidaan vaksupia sillä. Näin nyt laiva on ihan tarpeeksi on näköinen nyt vaan. Täytyy tehdä niin noita, mä otin noin flaatterit pois, koska niitä ei tarvitse, että laiva lentää ilmassa, niitä tarvitsee, jos tekee laivaa. Oho, chunkit tekee aina täällä yhdessä paikassa, vois tota... Niin flaatterit on turhia. F3A, että shitin. On muodottu, tossa on airballon. Tänkin otas chunkit. Katsotaan. Toivottavasti päässä suuta, mihin saisin olisi tuolla viimaks. Mm. Sitä näyttäis vähän lakava, kun ei mene tänne päin.
No mä menin kyllä aika kauas, että mä en usko. Niin. Ai niin, mulla on katsojille nyt mä sanotan uudestaan. Älä lähe sää. Mä ostin tänään semmosen semmosen pienen sienilehmän vauva lelun tai pehmolelun. Sen tuntuis pöydällä. Saatte antaa vähän nimivinkkejä sille, niin te voitte tuonne kommentteihin joku noidun nimen sillä. Niin saattaa yksi tuossa nimi sitten myöhemmin. Niin näihin tarvitsee vaan lankoja, villaa, termies. Ei oo vaikeeta päästä pois. Ei, lehmiä tuli sisään. No hyvä, näitähän aina tarvitsee. Et vaan tipu sinne väbineen, niin kaikki on hyvin. Lehmää, sekä tipu no, väbineen. Nyt mennään mettästä asioita. Tehän piti tippu sinne väbineen sitten. Vielä te kaksi lehmää, joka tippu väbineen, please. Suvasti piti tippua, no, hyvä jumala. No just totta kai. Niitten täytyy aina tippua. Oho, tossa onkin muuten aika paljon lankaa. Let's fucking take it all. Ai, käsi. No, mä oonkin tää nyt. You don't have permission to use this command. Ai niin, sä et oo op. Minäpäs oppaa sit. Juu. Niin sulla ei ollut kaktuskriiniä, kun sä teit siitä sitä limeä. Joo, mulla on limeä vaan. Tai limekyyniä siis. Omo, ei kun siis. Jos ois se Uncuffed Neighbor, niin kun niin voisi tehdä sitä. Ja sitten sä voisit katsoa kartalta, missä sä löysit, mutta se ei tainnut toimia. Joo, ja mulla on kaetta on niin kun... Vähän niin kun... Niin kun koeuttautunut, niin... Ei voi käyttää sitä hyväkseni millään tavalla. Jälkeen katsojat näkee tälläkin hetken, että tuo on ihan musta tuo mukaan, että... Oho, viidakotemppeli löyty. No niin. Vittu, miten tämä muu pitäisi? Mennäis katsomaan viidakotemppeli. Ai hitto, viidakospider. Tämmösiäkin täällä. Ei kiitos. No niin. Ah, creeper! Kuten sanoin, ei kiitos. Enää onks tää otettu jo? Olankään! Ollaanko me otettu tämä jo tästä? Ai, mä oon oikein oltu täällä. Okei. Okay. Hei, mentaliitta, eikö tässä tullut tää villaa? Tässä on pistoni, ja tää on stikipistoni, sitä mä en kyllä haluu. Normaalinen pistoni. Se on hyvä, että tässä meidän vieressä on tää Silk Glades biome. Kun täällä on helvetisti tätä cobwebbia. Joo. Niin tästä saa ilmaisesta lankaa ja villaa. Joo. Antakaa mun hankkia homoja rauhassa. No sitten, ei veitä öljyä tai jotain muut. Aha, tuli weakness, with her ja nausea-efekti tosta. Jee. Aha. Perässä on 10 zombia, olisi aika hyvä aika lähteä pois. Kohta kyllä tulee. Ei! Ei sade, mä kuolen sateessa! Ei! Mahtavaa. Noni. Oh, mäkin kuolen sateessa. Hitto! Mä oon niin pitkällä täältä. Ei, siitä on sade tulee silleen, että okei, mä oon sade. No, minnes? Mä oon jotenkin niiton pitkällä äsken. Mä haluan TP sinne. Löytyy yksi kakstus. Oikeus, no sit voi tehdä formen. Onks sä kaks kakstusta? Niin, hautan sen tästä. Ahaa, eli kaktusta voi tulla tänne. Ja sitten... Aha, tää on desert. Onks tää 3 kaktusta? No niin, hyvä. No tää jatkuu vielä tänne, niin eiköhän tää ole. Mä otin ne kaktukset. Tää loppu tähän, eiku. Joo, loppu. Lisää kaktusta. Okei, 4 kaktusta yhteensä tuli täältä. Onks tää vielä deserttia vai mitä tää on? Mä en tiiä. Mut mä 4 kaktusta. 4 kaktusta joka tapauksessa sain. Mä toisin saguaro kaktus. Vitto. No mut mä annan sulle tän yhden kaktuksen. Joo. Mietin, voikohan tästä grows like a tree gives fruit after a rainstorm. Aha. Tossa on se kaktus tossa maassa. Missä maassa? Täällä mä heitin sen. Tulepako tänne mun luokse. Mahtavaa. Ajaa, sä oot place. Aha. Mä katsoin toi lepakko, kato sinne, että olit sinä. Voinko antaa vielä toisen kaktuksen, voidaan tehdä farm? Mulla on 4 kaktusta ja 3 kaktusta vielä. No, haluatko tehdä sen farm? Mä annan sulle ne kaikki vaan.
Mä en oo kuullut. Tai se on, että kaksosfaimia. Kun mä tein sen automaattisen faimista myöhemmin, mutta kaksosista ei oikein oo hyvät siihen. Niin. Mm. Joo, miten sen sitten... Muuten... Mut nyt on kaktusta, joten on ja mulla on lihaa, joten nyt voidaan mennä. Aitaa vaan. Kill. Nyt voi TP. Ja nyt syötetään tota. Ne luikäämettä. Ei sä haluut tätä. Tää on aikaa lihaa. Mistä tää haluut? Please. Mistä haluut? Sähän haluut please. Sitä. Kysä sitä haluut, please. Tunnet naamaa silleen, kyllä sä haluut, otan ne. Mitä kai sä annoit tälle, koska tää ei tätä yökaa lihaa? No, mä muistan, mä annan jotain. Oiks... Sä voit aina katsoa mun video. Oiks sä antanut kalaa sille tai jotain? No, en mitä vittu tein. Mut minä on... Entäs se on jokastunut mua, jos mä annan tässä ätliä sen päin, ehkä se on. Hei, tuleeko saguarokaktuksestakin paskaa? Koska jos tulee, niin noin saguarokaktukset kasvaa isommin kuin normaalit. Tulee, no. I'm gonna take this shit. Ei tää kyllä, ei tää kyllä kastunut muuhun vielä. Kyllä we have a problem now. Ja muu taas loppu nälkä. Ai, onks sun nälkä? Jos loppuu. Onks sun ruokaa? On. Mut joka vaan menee tosi nopee mun. Joo. Monta leveliä sulla? 25. Okei. Okay. Miten se pitäisi liittyä siihen nälkään? Eiku joskus se menee. En tiedä. Alkaa ei tiedä. Tuo voisi laittaa vähän kauemmas. No mä otan nää yöat ja nyt sitten paistumaan. Sitten lyhyelle ja kelpaa. Ainakin saa ite yökaa. No niin mun hieno kaktusfarmi heitin. Ankka. No kerro. Klikkaa tästä uudesta. Siellä sitten tuota... Siellä ei ollut kaktuskyyni koko ajan. Ei se haittaa. Saatiin tehty kaktusfarmi. Mut se on vaan niin hyvä kuin silleen niinkö. Meillä tapahtuu aina jotain tällaista just. Ei olisi meidän sajajassa, jos välillä facepalmeja jossain. Ei ku, mitään. Niin mä tarvin vielä vesibuketin perkele. Naamapalmut on kyllä kipuja aina välillä. Joo, vettä. Eivät, eiks mulla kuolia niinku yhtään? Mitä hittoa oikeastaan tää on? Mä teen tänne ylös niin tota loputtoman vesisourcen. Miten mulla ei oo kuolia yhtään? Kautta se kertoo mulle. Sä voit mennä kattoo mut sestes yhtä. Joo. Täytyis tosiaan mennä mainaan just kaikkea paskaa. Joo. Vois vaikka, kun mä tuun... Mä en tiedä, mä heti pilaa tai jotain, tai sitten en, tai joo, tai en. Mutta no, siis, mulla ei oo mitään kiire, koska Dark Souls 2 on hauska peli ja se vie aikaa. Mietin vaan, että toinen vielä tänään pilaa. Ja no, sä voit ottaa mun uuneista ja mä laitoin just jotain sinne, niin... No mä otin noin tässä 13 vaikka. Onks se vähän enää? No, täällä on stäkki tässä yhdessä, niin... Joo, siitä voi ehkä vähän ottaa. Mä otin koko sen stackin, koska mä oon paha ystävä. Otitko sä oikeesti? Mä otin, joo, mä oon yks tupa ottaa sen. Mä saat kusipä. Mä tuun palauttaa sen. En mä nyt oikeesti halunnut ottaa kokonaan. Mä otan puolet sit. Sun jää 44. Onks tässä se Tree Capitator modi? Ei oo. Tää miks? Menas. Tuli hirveet logit. Aha, okei. Okay. Niin mä reconnectaan. Kun sä tuit tänne sen joku yhden sekunnin pieni laki nopee sille, oho. No mitä vittua, mulla oli äsken niinku 1 FPS, sitten kun mä tuun takaisin, mulla on taas 70 FPS. Hyvä. Kuten aina, mun on... alossa on creeper, huu. Joo, se on... Se vaan kämppää tossa edessä silleen, moi. Se ehkä pääsisi jopa pois, jos noin zombi päättyy jostais edes. Niin. Hei dude, come over here. Sä lähtit sinne tota taaksepäin nyt siitä. Nään. Tuskin alkaa räjähtää sun alas. Älä ole edes. Mä tiedän. Ei se oo, kun tässä on kumminkin pettä seinä. Niin. Kun menet on sisään. Pitäisikö mun mua murtautuu jostain?
Te voisitte mennä tuon alta ja sit niinku, et siellä ykkö on tullut lattia, sit tippuu se tänne, pulveri. Homo. Et uskalla. Mä tapoin sen! Noni. Huh. Olin valmis jo huutamaan sulle. Jep. Mäkin olin silleen... Mut mä saan tapettua sen. Koska se oli ihan helvetin lähellä, et se ois lähtenyt. Niin oli. Mut onneks mä saan tapettua sen. Mega suunnitelma olisi niinku kikannut sen siitä ikkunasta, mut se ei onnistunutkaan. Mä silleen, oh god no! Mut se saa tapettua loppujen lopuksi. Joo, mä ajattelin, että nyt voitais hoissa kohdalla tehdä munkaan minettää. Vois vähän tota minettää kaikkea. Noin helvetissä! Joo. Oi ja kun sekin voi mataa vittu tai oveja jossain välissä. Katsotaan. Muistaaks mä enää miten tää tehtiin? Ja sitten yhäkin hausin tehdä sen enchantment table homman donen, koska tota... Miten tää tehtiin? Onks sulla tota obsidiani yhtään? Vasen. Joo, mä taisin nyt sanoa, että mua ei kai oo. Mä tuun nyt katto sit, koska kriippa ei oo sun talossa. Miten pyllyssä tää tehtiin? No, no. Eiku niin toi tohon. Noniin, cultivator. Nyt tää tehtiin jotain paskaa. Ei. Ei. Mitä tossa toi? Tehkää dinosauruksia. Ja... Laittakaa analyzeriin kaikki biofossiilit, että saatte DNAta. Okei, no otetaan täältä biofossiilit. Onks sulla yhteen biofossiileidi? Kuinka katso mun chestistä? Mä en ole ollenkaan vaimo. Sanoitko sä, että mä menen vai sä menet? Sä voit mennä kattoo, koska mä olen tekee ottaa se obsidiani. Okei. Jos sä menet hakee obsidiani, niin hankin sitä aika paljon. Oho, ui hitto, baby zombi skeleton ja normal zombi hiekkäs mun kimppuun. Ja toinen sieton, hitto nää mobit. Niin muuten mulla on vähän sulatettavaa paskaa, mä voin sulattaa. Miks mä en oo sulattu? Voi hitto sinä, jumpi. Jumpi, mä en pysty miettää tätä obsidiania ollenkaan, kun koko ajan takaa tulee joku monsu. Voi hiton zombit, Jesus Christ. Mun pitää tehdä joku semmonen hivee pieni pienet seinät tähän tän obsidianin ympärille, ettei kukaan pääse häiritsemään. Juu. Noin eco-obsidian. Yes. Okei, mä oon nyt... Mä hankin vaikka 10 opsia, niin se on riittää aluksi ihan hyvin. Eiköhän. Opsia niin kumminkin saa aika nopeasti täältä. Tässä on tää laavaa biome paikka, niin tässä on aika ulkovoimakin opsia, niin... Näin, no 10 on nyt tän. Nyt tuon takaisin sinne ylös. Tää on aika hionta tää paikka jo. Ainoa vaan, että mun toi... toi mun pieni platformi tuolla aika pieni tuolla leikeämeen siihen, tai se on puolet tosta niinku pois. Vois vähän isontaa tuota, mutta... Kuka nyt sellaista? Niin just, kuka nyt sellaista tekee. Tää on, siis tää leikeämä on oikeesti, siis pois, siis se on toisella puolella tähän ehkä tota... aitaa. Se leijuu ilmassa ton liissin vaiheessa. Ihan perus. Ihan perus. Mä voisin kyllä ehkä vähän tuota... ottaa vähän puuta ja tuota vähän edes paentaa tuota paikkaa, että... Edes vähän. Mä en tiedä miltä vitulta tämän purjan pitäis näyttää, mutta on niin jotain. Niin teet samalla kuin siinä... En mä pissillä enkään muista. Siinä teet... Siinä, kun me tehtiin se custom map, siinä teet ihan hienoja niistä laivoja, niin tota... Ei kun niin... Niin. Mut kun mä ajattelin tää tollaset... Että on niinku toisin päin, miten on siinä. No. Josh sanoi että se on hyvä siellä se Israelin aime ja kun ne niiden se ilmatuvausjärjestelmä tuhoaa niinku yli 40% niistä raketeista, niin ihan mutta
Ja sitten ne ampuu takas niinku tai 200 rakettia sen toiselle puolelle. Eikä en saa tuottu näkee mitään niistä. Tosiaan meidän koulukaveri on, mikä se oli Irakissa. Israelissa. Israelissa, niin joo. Se meni sinne hyvä aikaa lomalle, kun siellä on sota. Joo, Gazan kanssa siellä, tai palestinaisen kanssa sota siellä. Että... voiko hän tulla enää? Tullaanko me näkemään häntä niinku ysi luokalla? Niin. Koska siis siellä on sota, niin ei ikinä tiedä mitä tulee tapahtuu. Jos tää kuuluu kuuluu pommi ja sitten ei enää näykään. Ei näy tätä meidän luokkakaveria. Joo. Ja sitten jotkut on ehkä surullisia ja jotkut ei. Mä oon ainakin surullinen. Mä oon sellainen ollut. Niin sanot nyt. Niin mä sanon. Sitten sit sillä oikeesti saa niinku... Ei voi tulla kouluun, joka päivä vähän masentuu sille. Mut siis oikeesti niin mä en... Ankka. Ei mua kyllä kovin paljon välittäs. Ankka, mua vähän pelottaa yksi homma. No kerro. Mä en oikein voi... No voin mä kertoa, mut... Se on helppo, jos sä näkisit tän, jos sä tuot tänne mun loksakot. No mä... Ei mitään... Ei mitään hiivettä kiivettä. Mut tuu kohta kumminkin. Siinä ei mene kauan, kun sä näet sen. Tuo mikä hitto, se oli Controls, Archimedes Ships, Accent, Descent, Space. Joo, se kyllä tarvitaan aika vaivasti enemmän noit vielä. Tarvit vielä aika paljon. Enkä tarvii. Irrotetaan tästä taas jotkut blogit, mitkä ei tähän kuulu. Otetaan nyt toikin pois tosta. Näin, nyt se on missä blogiski. Ja nyt mennään vittu tekemään asioita. No, niin. Mä juuri ajattelin, että tuut sinun pekaan homma, mitä mä en näyttänyt sulle. Joo, venään. Joo. Tosta on näköjään taas irronut noita ilmapalloja jostain helvetin syystä. Yes. Multa sua kivään. Tehän nää hommaa, mutta tää Archimedes Ships on... Niin, katsopas. Tyskään tästä paljon enemmän. Niin. Elikkä se ongelma tässä nyt on se, että... jos toi äsken se ollut tossa, niin mä olisin tuhonnutkaan tän yhden, niin se olis heti se kumminkin heti on silleen lullu, mun lähtee pois. Niin nyt mun pitää vaan ton ympärille niinku tehdä se aitaus sit niinku tuhova sen jälkeen. Niin toivottavasti lähes silleen lullu, en mä sun kapeen joo. toinen asia mä tarvin, onks sun ihan normaali puut, tai mitä tahansa puuta? On mulla. Koska mulla on niitä yhtä puuta. Pitäis mennä hakemaan. Niin pitäis. No niin, nyt on ihan vähän näitä metalleja. Mä en joka videossakaan näkee puuta. No, mä otan vaikka näin. Mä en suuta 35 tommosta länkkiä. Lankkua, joo. Jep. Lukkaa. Tuk. Ne viittää kai. Ehkä mun taikoituksen. No oliks nää koko ajan tässä? Miks mä nyt tässä on hyvin? Miksi mä muuten... Niin mun piti... Niin mistä ne mun yuvat on? Koska mulla on... Sain oli ruokaa ihan voimassa. Vai vien alas? Vai oliks mun se yövä kun... Sillä on aikaisemmin kun se... Mistä on laitetaan? Taitaa olla joo. Ja mulla ei yhtään yökaa nimittäin nyt. Okei. Kato, mä kiesin... Siis what? Mun mielestä... Kiesin... Viime jakso, siis kun... Mä en muista tollenkaan, eikö silloin kun se, tää Sebu kaatu, vai sen jälkeen kun me etsin uudestaan, kun mä käyn etsin sulle sitä kaktuskyyniä. Mm-hmm. Eiku aina on tää mun uunis, niin joo. Täällähän nää yövät on, okei. Okei, nyt löytyy yövät. Hyvä. Maistuu beuna ja maistuu pihviä. Mm-hmm. It's good. Mä sanois pitäis tehdä myös vähän parempia aseita. Mulla on melkein nää perustimanttikamat, niin vois vähän upgradea jossain välissä. Kyllä. Nyt kumminkin on kaiken näköisiä hommia. No niin, tää on nyt irti kun oikeastaan. Niin, mikä se homma, mikä...
Ja laittakaa maitoa alas ja DNA vasemmalle. Okei. Mun pitäis hakea maitoa. Pystyyköhän tää lohikäämme lähtee niinku, jos se on niinku yhden blokin aitavaa, entäs jo kahta? Mä en tiedä. Miten sulla mulla siellä? Mulla kahden blokin noita. Okei, no kai mun pitäis heitäkin kahden blokin sit. Eikä tää oo tästä mennyt minnekään. Mut ei toi kai hypi. Niin, eikä sen mä tiedä. Mut mä just laitoin itten varmuuden vuoksi, jos sä päättäisikin jossain välis hyppää. Niin. Mä tiedän ihan sama. Ainoa, että mun katoi viiten nää kaikki ajat on kahteen. Tää vittu. Onks tää eikö mä voin tehdä lisää aitoa kai? Ehkä. No kaataa. Tää on olla... Mitä näillä tehdä? What do you do with this? Ei mitään olekaan. Kyllä mulla on se ongelma kato kans, kun mä en päällä kai teimannut tuota oikeammettein tuota. Joo. Niin tyydä, sä saattaa lähteä äänemistä vaan pois silleen. Mitä mä oikein tekemässä? Mitä mä oikein tekemässä? Mitä mä oikein tekemässä? Se seta on nyt hyvin vihainen. Tän tos mä haluetaan se seta on vihainen. Okei, YKK. Okei, 4 aitaa vielä. Ei enää paljon. Se on hienoa, kun tää mappi vaan niinku... Se ei niinku tallenna, missä kaikki olis oot ollu. Joo, ja sit... No siis toi map, mun mappi ei toimi enää, kun se käsissä homman takia silloin on käynyt. Mahtavaa. Noin. Joku ei tarvi, niin on 2 pokkii. Joku ei, mitä mulla on siinä. Okei, näyttää. Kai, kokeillaan. Kai, eli mä oon tosi hullu. Se on kyllä totta, että mä oon hullu. Monta kertaa ollu. Niin, katsotaan mitä tässä tapahtuu. Joo, en ollu hullu, okei. Aika legendaarista. Mut joo, no niin, nyt on täällä on uusi isompi paikka, missä voi olla. Nyt se ei noukalippaa seinien läpi. Jee. Ja tuota... Nyt yhäkin mä oisin tätä, miten toi teimataan. Mä tein, onks tämä nopea kattoo entisti, koska... Joo, kato. Mut joo, niin aika kovaa taipitse. Että nyt pitää mennä onkimaan. Onks sun onkin vapaa, niin mä oon tehdä omaa. En mä tiedä, ei koe. Mä tuun kattoo. Niin mikä sulla on ongelma tähän hetkellä? Mä voin ehkä auttaa jotenkin jodellisesti. Mä en oo. Joo. Okei. Tuossa on nyt toi DNA, mä laitoin tonne mai... Eiku, hei, toi tekee jotain. Ah, tässä vaan kestää kai näin kauan. Joo, siinä kestää vaan näin kauan. Okei. Okay. Täällä on dinosaurus, Dilopsaurus DNA, okei. Okay. Kyy, kyy. Niin, sulla oli muuten yksi, sulla oli muuten onkin, niin mä, tota, joo, otin sen, joo. Ja mä menin onkin vaan. Ai, sulla oli onkin. Eiku, sulla oli onki, sulla oli onkin, onki. Niin mä pöllin sen ja menin tota onkin vaan. Okei. Okay. Niin, no niin, nyt sä tykkäät tästä. You will like me now, please. Please. Ei! Kolmen kalan jälkeen, ei! En mä susta tykkää! En mä susta tykkää! Ei, tietenkään. Niinku no way, bro, no way! Onko se mitenkään mahdollista, että se jotenkin välttämättä tykkää semmoista nyttää? Peipat. Ai jää, se tykkää musta, mut siinä ei tuu niitä ja... Kivaa, kun tää ei näytä mulle, niinku näytä niitä tota... No sit lähetään. Moi Ankka. Missä sä oot? Ei, mä vahingossa vedasin tän. Ei, loikäämme, tule takaisin. Mä vaan näin, kun loikäämme. Moikka moi. Please, ei. Ei. Mä haluun sut takas. Mulla oli ihan sama ongelma. Mä painoin vahingossa tota... No niin. Miten tällä niinku sit niinku, ajatellaan vaan ohjataan tälleen kai. Joo. Space menee ylöspäin, sit sä vaan kalat alaspäin, se menee alaspäin. Ei mene. Miten tässä mennään sit alaspäin? Mä en halua panna shiftia, kun se tiputtaa nyt pois. Ja en halua kummittaa Evilille. En mä tiedä mitä tää tehdään, mut ihan sama. Ankka. I can fly now. Hyvä, hyvä. Do you love me now? Mitä näyttää, kun Blazer ei edes? No okei, okay, aika. Mielenkiintoisen näköistä. Mä meen metsästä just kaikkea paskaa, niitä orea ja... kaikki fossiileja, jos löytyy.
Joo, mä tuun sun messiin, kun mä menin itekin minettään niin tuota. Missä tää Liisa? Onneksi tippu tuohon. Onneksi. Äätiötäkö sun pitää mennä vähän tuota. Toivis muuten neimitäkin näihin. Koska mä vois mitä nimetä niitä niinku. You know, niin. Annetaan. Mikä sen Spyro näissä nykyisissä Spyro-peleissä on se musta lohikäärme, mikä sen nimi oli? Mä en pelannut Spyro-pelejä niin pitkä aikaa, että mä muistan enää niitä nimiä. No täällä on näitä tornadon jälkiä.